Ilmastonmuutos on niin valtavan kokoinen haaste, että sen ratkaisemiseksi tarvitaan kyllä kaikki mukaan. Mutta kyllä suurin päätäntävalta on päättäjillä, poliitikoilla ja päätöksentekijöillä myös elinkeinoelämän puolella. Meidän tehtävä olisi tehdä sellaisia ratkaisuja, joilla tehdään kestävät valinnat mahdollisimman helpoiksi myös sinne kuluttajalle. Ja päätöksentekijöiden pitää myös tehdä tässä yhteistyötä, koska ilmastonmuutos ratkaistaan vain yhdessä. Ilmastonmuutoksen ratkaisee ihan me kaikki sen takia, että meillä kaikilla on erilainen kulma siitä, miten me ymmärretään se ongelma. Jos kysytään opettajalta, lakimieheltä, poliitikolta, koodareilta, yrittäjältä, taiteilijalta, niin ne kaikki näkee eri tavalla, että miten se voitaisiin ratkaista. Ja sen takia me tarvitaan kaikki nämä ihmiset samaan pöytään keskustelemaan, jotta me voidaan ymmärtää, että mitkä ne parhaat tavat nyt mennä eteenpäin. Yleensä siinä kohtaa, kun ihmiset käy vastuussa siitä ongelmasta, ottaa askeleen sen eteen, niin silloin me mennään eteenpäin. Me tarvitaan jokainen sen pöydän ääneen. Ilmastonmuutoksen ratkaisee ne, jotka on tällä hetkellä päättävissä asemissa. Meillä on liian vähän aikaa mihinkään muuhun ajatteluun. Me muut, jotka ei nyt satuta olemaan vielä vallankahvassa, me voidaan lähinnä tuoda painetta. Kyllä muutoksen ratkaisee me kaikki. Eli kyllä meidän pitää kyetä kaikkien niin kuin osallistumaan tähän asiaan. Jokainen siitä niin kuin omasta lähtökohdasta, omasta kulmasta ja sitten aktiivisella vuoropuhelulla toisiamme ymmärtäen ja määrätietoisesti eteenpäin.